Moikka! Mä tulin tänään kuvaa ulos, koska täällä on silleen suht hyvä ilma ja aurinko paistaa ja näin. Mutta ekaks, älkää välittäkö näistä, koska mulla oli yöllä letti, tämmönen rasvainen letti. Ja sitten nää hiukset oli vähän nyt tälleen. Ja mulla oli tässä yön yli, niin sit tää jättää odella. Mutta tää oli siis info-aiheinen video. Voi itse. Okei, mä tuun ihan kohta. No niin, mä otin tämmösen pannan, minkä mä ostin sieltä, ettei näin just joo, mut siis, niin vitsi kamera heikuu. Mut joo, niin me lähdetään siis keskiviikkona Ahvenanmaalle meidän luokan kanssa, niinkö mun ja Pinjan luokka. Meillä on sama luokka, jos joku nyt ei tiedä, ja no ei varmaan kuitenkin. Niin me lähdetään keskiviikkona sinne, ja me huomenna Pinjalle koulun jälkeen yöksi, kai, joo. Ja sitten me lähdetään keskiviikkoaamuun sinne Ahvenanmaalle. Ja sieltä tulee sitten maideita, koska mennään kaikkiin sipsitehtaalle ja kaupungille, laivavalioon. Sitten mennään yli moneen paikkaan. Mä en edes muista kaikki siellä on laivasta joku merenkulkumuseo. Sitten on joku Kastelholman linna, oika. Ja sitten niin. Mut ei mulla sit muuta nähdään keskiviikkoon, torstain tai perjantain. Tai jopa huomenna. Moikka!